Voi älä. Drone. Lavakus. Sit tapaa. Kumon pissia saat. Mistä sen sai sen hemmetin? Santa drone-granaatteja. Altti. Mitä se olisi heittänyt? Keestä pitäis heittää. Keestä heittää. Nyt mä sain hyvän secondarin. Joo, siinä oli aika hyviä noita. Oh. Mulla on tommonen kultasena. Kultasena. Joo. Sekin vielä. Kenen drooni tuolla on? En yhtään tiedä. Mä epäilisin, että se olisi sun. Voisiko se olla? Mä en siis oo... Mä yritin heittää drooni niitä semmosia... Räjähtääkö niistä semmosiksi pieneksi sirpaleiksi, kun ne lentää sitä? En mä tiedä, on tosta nopea tuo auto. Tää ei heitä näitä... drone juttuja tässä. On tässä 5. 5 niitä on, mutta en minä tiedä mikään. Otan mun medikkinet. Medicine. Eessä. Fuck. Eessä. Tuliko se meidän kyyti? Ei, auto. Nyt rupee heittää päässä. Nyt näyttää, että se... Liian keulat. Nyt menee aika hyvin. Meidän auto on tehokkaan. On. Oh. Paljon jäi tähän. Oh shit. Mä saan itteni varmaan käyntiin. What? Joo, saan. Oispa se noin helppo. Niin kumpi auton räjäytys vai käyntiin saaminen? Käyntiin saaminen saa sitten se herätelty. Voice of Falkland. Vai mikä se oli? You wanna drive? Mä pistolilla yritän ammua. Se haulikko ei oo hyvä idea. Snippu. Laitan sitä, et se nostaa päässä. Perhe. Se taisi osua. Kyllä se osuu. Mitä sä oot iltapalaksi?
Pizzaa nakilla. Oli ylimääräisiä nokkeja, niin piti syödä. Oliko porkkananakkeja? Ei. Sattuu tuota rieskaa, niin se veti semmosen 40 senttisen hiuksen sieltä välistä. Se oli varmaan muu. Auto. Miksä? Eikä tää oo se junaa tossa. Päästään me sen kyytiin. En mä ainakaan päässyt. Mitä ihmettä? Tuu launch glitch. Se räjähtää mutta se launch. Voi helvetti. Oh, I want you. Niin kenen hiut on se? Sattuu löytää semmosen hemmetin pitkä hiuksen. You are coming with me, you are not going to die here. Mm. Kohta hajoaa. Kyllä mä sut hiilutaan tässä näin nyt nopea ja en oo kerkeä ampua. Kerkäs nää. Voi. No ei kato nyt niinku sitä. Niin pizzaa ja nakkeja, niinkö sä sanoit? Joo, ja sit siinä oli vielä mukana noita halloumi. Halloumi just, joo. Se on hyvä. Se on, mutta meillä oli jotain halppismallia, niin se ei ollut oikein. No, oli se siis ihan syötävä. Oliko vähän semmoista kumimaista? Ei. Se on hyvä, kun se voi paistaa ne jäljet siihen. Halloumi. Ei kai taas. Aika tarkasti. Minkä firman pizza? Kytkille. Kytkeli Saario. Ei nää pitkä tää ne on. Ei nyt vaan tuhlaa luolta. Aserekka. Oho. Kantrak. Syöks teillä kuinka usein niinku semmosia just noita
syöttis täällä niinku keittoja ja tämmösiä ruokia. Mä en tiedä itse asiassa mitä mä syön. Jaa. Tuo kuulostaa hauskaa. Munilla. Mä ammuin en tähän edes, mutta mä ammun sille jennosta. Mikäs se sitä tehtävä on nyt? 11 kilometriä näyttäisi olevan ajelu. Onks tuo nopeampi auto vielä? Ei. Epäärkin. Eikö sulla ole? Täällä on arkkuja, ei me voi olla. Paljon. Se on vaan yksi ei saa Tää on hirveesti porukkaa. Mikä se oli? Snipuun se tipahti. Nois. Niin se sait se arku. Jop. Minä kans. Black Shark Strike. Heitellä moottorisaha. Ei harmillisesti mulla No ei. Arkkuvarkaat. Ei sinne pääse. pääsee. Pääse. Pitäisikö muuttaa leipistä? Näin sitä tuhoa tehty. Valkohyvu. Voi olla. Valkosipulipatonki. Tämmönen yrtti voi mikä. Se on hyvä. Jumalauta, anna tännekin. Siis pakasteessa olevia niitä yrttivoi juttuja vai? Vai? Eki. No niin, Satu vetäis piuhan seinästä. Ei perkele. Erkki.
Oi voi. Jeki kuoli. Joo, kun se tekikö minulle nyt sen? Se on kyllä outoa, että se tolleen tökkäsee. Netissä ei mitään vikaa oo. Katsotaan. Join in. Join. Join in. Join me, my brother. The quest of the century. Shit. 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 Fuck. Shit. Fuck. What the fuck? Hätäpaikka. Matovako. Missä on matovako? Täältä tullut. Ei kuulosti. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta ihan sama minkälainen AR on kyseessä, niin Burst Fire on helvetti hyvää siinä. Tää on siis mun mielipide. On. Mäkin tuun. Näitä. Hulkku. Hulpu Iivari. Joku ampui renkaa. Se jäi se reikä tuohon näkyvissä. Mulla on onneksi kroppuun pientä sitä reikää. Se näkyy niinku 2 reikää. Oh. Mä en näe sitä reikää. Nyt ne lähti perään. Sä mut haukut. Ammu. Sulla on jossain Niin. vesi. Ei oo. Taitanut saa. Kyllä siihen saa kun painaa L ja G ja sitä kautta menee. Sieltä pistää sitä. Se on siinä. Onks täällä jäätä, eikö? Vähän. Grafiikkapukki. Ei oo, tää tie pitää kiinnittää. Mm. Tää nyt on riittää. Tyypillinen Tyypillinen perjantai. haulikko. Tää on haulikko. Tähän mä teen kompsaitilla haulikossa. Nyt tää kuulostaa silleen, että sä oot revaannut. Häh? Sit sä mut just. Joo. Host migration. Joo, pistätkö mulle invite? Laita, mä lähden tästä. Jostain syystä ne vähän pätkii. Ei näy vielä.
Kaatuu kone. Ei. Ei. Oi. Tänne tuli aika paljon sakkia. Joo, ja hetki pieni, mä tuon ampuin ne kaikki. Vähän. Oh shit. Mä unohdin syödä melkein mun mustikkapiirakka dominokeksi. Onko hyviä? Oh. Oli Tokomannilla alennuksessa. En mä tiedä, onko ne enää siellä, siitä on hetki aikaa kun käyty. Teepäs joskus itse niin kaurakeksejä. Ne on hyviä. Aivan mä vaan puhutaan. Kaurakeksi. Mä päivä. Arkku. Taitavasti läyllä. Onks tää haulikko vai mikä pyssy? Tää on haulikko. Aika mielenkiintoinen. Mut Erkki. Katos tää. Oh. Hirveen hitaasti ampuu tolleen noin kaikkea tämmöstä. No just. Mut sit, I'm down side. En mä tiedä, ampunut varmaan samaa tahtia siinä koko ajan. Hirveen hasuu. Oh. Hei, täällä on porukkaa. Vähän liikaa venyttää. En mä tiedä, mut mä tykkään tästä F2. Helvetin hyvää DMR. Mäpäs katon. Saat muuten sitten 6. Joo, mä katon vaan mitä pyssyjä mulla on. Menee edestä tuolla. Tuolla on keltainen 8,4 kilsaa. Kyllä, sinne olemme matkalla. Oho. Hän tapaa itseäsi sieltä. Ei tuu nitroja. Ei ole. Oho. Yhtä kartons on täällä nitrosta ja risna on nitro. Hei, meilläkin on tykki tossa. Niin on, ja mulla on haulikko. Niin, mitäs sä siihen tosta tikkaa? Nyt mukaan siinä maassa. Olisiko mun kokeilla jotain? Jos on lähellä semmoista paikkaa. Ja sitten kyyvistä pois. Ei, kun mä oon fast travelis. Tää on sanoo. Se on